Mun kokemus Japanissa on, että aina kun mä kerron jollekin olevani suomalainen, niin ne mainittee kaksi asiaa. Marimekko ja muumit. Ja ne on todella paljon esillä Japanissa. Marimekon liikkeitä saattaa tulla siellä täällä vastaan ja myöskin muumituotteita. Ja erityisesti mua on kiinnostanut se, että minkä takia muumit on Japanissa niin iso juttu. 90-luvulla muumimania oli levittäytynyt muuallekin maailmalle, mutta tänä päivänä Japani ja Suomi on ne kärkimaat, missä vieläkin on vannoutuneita muumit-faneja ja se brändi elää hyvin vahvasti. Mutta minkä takia on näin? Ensinnäkin Japanista täytyy tunnistaa kawaii-kulttuurin merkitys, joka käytännössä tarkoittaa viehätystä söpöihin asioihin. Tuo ilmiö lähti Japanissa leviämään laajemminkin 1970-luvulla. Esimerkiksi Hello Kitty on ehkä kawaii-kulttuurin yksi niitä päämaskotteja. Esimerkiksi japanilaisten pop-tähtien puhetyyli, joka oli sellainen söpöttävä, ja pukeutuminen vaikutti tämän kulttuurin leviämiseen. Ja sittemmin markkinat oli silleen, että haa! Tyypit tykkää söpöistä asioista, joten kaikesta haluttiin tehdä söpöjä, kaikelle haluttiin maskotteja ja niitä tuotteita totta kai myytiin kovasti. Mutta kawaii-ilmiön juuret on vielä syvemmälläkin Japanin historiassa ja kulttuurissa. Mä itse asiassa käsittelen tuota aihetta mun tulevassa japaniteemaisessa kirjassa. Mut muumien söpöys on varmastikin yksi asioita, mikä viehättää japanilaisia ja ylipäätään toi artstyle on tosi kiehtova. Vähän erilainen tyyli kuin mitä yleensä ehkä Japanissa nähdään. Ensimmäisen kerran muumit rantautui Japaniin 60-luvulla kirjojen muodossa, ja selvästi japanilaiset oli hyvin viehättyneitä niistä, koska pian Japaniin tuli oma animaatiosarja muumeista, mutta ei se animaatiosarja, mitä sä ehkä luulet. Vuosina 69-70 lähetettiin tällaista erittäin karkeaa muumit-sarjaa, joka ei ehkä vielä edusta varsinaisesti sitä Tove Janssonin visiota, ja käsittääkseni Jansson ei itsekään oikein pitänyt tästä, koska nämä on aika rankkoja nämä jaksot. Mä suosittelen ihan huvikseen vaikka YouTubesta katsomaan jotain klippejä tästä, siis aivan sairasta settiä. Ja huolimatta sen karkeudesta, se ohjelma oli suhteellisen suosittu. Eikä mennyt aikaakaan, kun vuonna 1972 Japanissa tuotettiin jo toinen muumit-sarja. Mutta tällä kertaa fokus oli enemmän selvästi lapsissa, ja tästä yritettiin tehdä enemmän niihin vetoava. Ja tää alkoi olla jo sellaista settiä, että jopa Tove Jansson pystyi olla tyytyväinen siitä. Ja itse asiassa 70-luvulla Tove Jansson meni jopa itse käymään Japanissa, ja se otettiin siellä oikein hyvin vastaan. Nämä oli siis muumien juuret Japanissa jo 60- ja 70-luvulla, eli tämän päivän vanhuksetkin Japanissa todennäköisesti tunnistaa muumit. Ne on ollut niin pitkään sielläkin läsnä. Ja erityisesti tämä suomalaisiakin ihastuttanut animaatiosarja, joka tehtiin 90-luvulla, räjäytti muumien suosion Japanissa ja toki myös muualla maailmassa. Ja tuo kyseinen sarja oli niin suosittu, että Japanissa tehtiin myös jatko-osa, puhutaan season kakkosesta. Ja se käsittää lähinnä tarinoita, mitä ei todellakaan ollut alkuperäisessä Tove Janssonin kirjossa. Esimerkiksi muistatteko nämä aikakonejaksot, missä ne matkustelee siellä täällä ja mitä näitä kaikkea muita sairaata oli. Se season kakkonen oli aina muista aavistukseen outo. Sen kyllä tunnistin, että tämä ei ole ihan season yksettiä. Joka tapauksessa kyseessä oli jo kolmas erittäin suosittu japanilainen animaatio muumeista. Usealla generaatiolla on ollut muumit katsottavaa. Luonnollisesti tämän jälkeen muumit on pysynyt relevanttina lähinnä sen takia, että niitä ollaan hyvin osattu tuotteistaa. Ja erityisesti vuonna 2013 muumit tuotteet räjähti Japanissa käsiin, sillä ne koki 71% kasvua japanilaisilla markkinoilla. Vain yhdessä vuodessa noin jäätävää nousua. Ja mikä yllättävintä, Pokemon on brändinä yksi kaikista tunnistettavimpia Japanissa, mutta muumeilla on lähestulkoon yhtä suuri bränditunnettavuus. Erään tutkimuksen mukaan muumit on jopa tunnistettavampi kuin vaikkapa Mikkihiiri ja Harry Potter. Se on kova. Ja tästä varmastikin saadaan kiittää nimenomaan niitä animaatioita. Useampi generaatio on saanut nauttia niistä. Eikä tietenkään pelkästään animaatiota, vaan myöskin niitä kirjoja, joiden tarinat selvästi on vedonneet japanilaisiin. Ja ylipäätään se luonnonläheisyys ja muumien teemat on sellaisia, jotka puhuttelee varmastikin japanilaisia. Musta tuntuu, että suomalaiset ja japanilaiset on tietynlaisia hengenheimolaisia niissä teemoissaan. Taitaa olla niin, että kaikki muumiaiheiset tuotteet, esimerkiksi vaikkapa sarjakuvat, ne on käännetty myöskin japaniksi. Ja ehkä kaikista siisteintä on se, että joitain vuosia sitten Japanissa avattiin toinen muumimaa, eli nyt muumimaa löytyy Naantalista ja myöskin Japanista. Miten siistiä. Ja sittemmin esimerkiksi, kun pyörii vaikkapa Tokiossa, useissa paikoissa sä saatat törmätä vahingossa muumikauppoihin. Ja se on hauskaa, että
niissä muumikaupoissa saattaa löytyä vaikka joku muumimamman keittokirja, joka on oikeasti suomeksi kirjoitettu. Se on aina sellainen sydäntä lämmittävä hetki. Ja sitten japanilaiset ovat oppineet tuntemaan, että muumit tulevat Suomesta. Ja jos japanilaisia on käymässä Suomessa vierailulla, erittäin todennäköisesti ne menee käymään Naantalissa muumimaassa tai vaikkapa Tampereella muumimuseossa. Suomalaiset ja japanilaiset rakastaa muumeja niiden hahmojen takia ja erityisesti sen nostalgisuuden takia. Ei pelkästään siinä määrin nostalginen, että sitä ollaan katsottu lapsena esimerkiksi telkkarista tai luettu vaikka näitä sarjakuvia tai kirjoja, vaan ihan vaan sen settinginkin takia. Ihmiset, jotka ennen elivät enemmän luonnossa ja nykyään ollaan taas pakkautuneena isoihin metropoleihin, niin ne saa siitä semmoista tietyn tyyppistä nostalgiaa, kun ne katsoo sitä rauhaisaa eloa metsän äärellä muumimaassa, muumilaaksossa. Ja henkilökohtaisesti mä oon todella yllättynyt, että miten muumit on vieläkin niin relevantti Japanissa, koska Japanissa käydessä sen vaan huomaa, että täällä on ihan älyttömästi brändejä. Koko ajan tulee uusia suosittuja juttuja, mutta jostakin syystä se muumit vaan elää edelleen siellä seassa ja sen jalansija on todella vahva. Ja nyt on jopa vaikea nähdä, että miten muumit tulisi kuolemaan. Toki nyt me ollaan nähty myös tää uusi sarja muumeista, joka myös totta kai edesauttaa sitä, että muumit pysyy relevanttina. Mutta erityisesti se fakta, että muumeista edelleen tehdään jatkuvasti uusia ja uusia tuotteita, tuntuu pitävän muumit jatkuvasti koholla. Ja se asiakaskunta on niin sitoutunut, että ne todennäköisesti aina tulee uudestaan ja uudestaan kiinnostumaan niistä uusista tuotteista. Vähän niin kuin täällä Suomessakin. Täällä rakastetaan muumimukeja. Aina kun tulee uusi, niin jengi on sekaisin siitä. Mut kertokaa kommenteissa, olitteko te kuulleet tästä japanilaisten muumihulluudesta. Musta se on vaan niin jotenkin herttaista, että näin misee asia yhdistää meitä ja japanilaisia. Siinä on jotain ainutlaatuista. Eli jos olette joskus käymässä Japanissa, kertokaa ylpeinä, olen suomalainen. Todennäköisesti keskustelu ohjautuu hyvin nopeasti muumeihin. Mutta ei mitään muuta tällä videolla, me nähdään ensi videossa. Moi moi!